Keskellä ruoveden metsiä sijaitsevalle ruokintapaikalle tulee kyyhkysiä pienissä porukoissa ja harvakseltaan. Täällä onkin havaittu paremmaksi käyttää jahdissa vaimennettua piekkaria, haulikon pamauksen jälkeen, kun tulee turhan pitkä hiljainen hetki. Lassi Piirinen ja Otto koira aloittavat tämän metsästyskauden todella tuulisena aamuna. Tuuli heiluttaa maalia ja lisäksi vie piekkarin kutia sivuun noin 50 metrin matkalla. Ilman ampumatukea olisi vielä ankeampaa. Mikä oli vaikeus? Tuulee. Onneksi tuuli pitää taukoja ja silloin tarkkuus paranee. Yes. Tänne. Otto on mielissään, kun lopultakin saa hommia. Oli hyvä. Haasteellinen oli tuuli tänään, mutta eihän tämän helppoa pitänytkään olla. Tämähän on metsästystä. Ei jumalauta. Paikka! Koira lähti vaikka jo haettamaan. Se pysyi eilen meinaan paikallaan sillä tuo koira, mutta nyt se turhautuu tähän mun roiskimiseen. No, lintuja näkyy ihan hyvin, mutta osua voisi vähän paremmin. Tuuli haittaa, mutta jotain sentään saatiin. Meillä taisi tulla hutaja enemmän kuin osumia. Niin se yleensä tuppaa tässä porukassa olemaan.